Niin, Anssi Peukkuri, on pelattu firmabändyturnaus tänään kisapuistossa. Täällä on meillä 6 joukkuetta mukana ja paljon jänniä pelejä nähty. Mikä sun tuntemus on tämmöisen tapahtuman tarpeesta ja kuinka tätä kehitetään jatkossa? Yhdestään tälle on selkeä tarve näkee jo nyt tälle turnaukselle. Täällä on 60 aikuisjääpalloilijaa paikalla, ei aktiivipelaajia. Ja suuri osa tietysti vetäneet yhteistyökumppaneita ja se on upea juttu, että pystytään kumppaneille tarjoamaan tämmöinen tapahtuma. Mutta näkee, mitä on nyt jo kuullut kommentteja kesken turnauksen, niin täällä on selkeä tilaus ja varmaan tätä tullaan jatkaa. Pelataan poikittaispeliä. Maalivahti ja 6 kenttäpelaajaa, niin tämä on ihan sopiva formaatti tällaiselle tapahtumalle. No minun mielestä tässä pääsee selkeästi kiinni siihen, mitä jääpallo on ja näin. Ja kyllä tuolla veteraanit on näyttänyt, miten jääpalloa pelataan oikeasti. Ja kyllä tässä on hyvän tuntuma siihen, mitä bändi oikeasti on. No siellä on nyt loppuottelu tulossa Evälahden ja nimenomaan mainitsemasi veteraaniryhmän välillä, niin minkälaisia otteita odotat loppuottelusta? No luulen, että tulee aika kiihkeä ottelu sinällään, että siellä on Evälahden joukkueessa on paljon kaukalopalloilijoita ja jääkiekkoa harrastavia kavereita ja sitten taas vastassa on aito jääpallon joukkue ja näin ihan mielenkiintoista katsoa, mikä toivon mukaan hurtti huumori säilyy ja mennään rennoimmin. No mites oma joukkue, viimeistely ammattilainen Peukkuri Oy, mitäs se viimeistely onnistuu? Peukkuri Oy pelasi erittäin hyvä turnauksen nousujohteisesti, että koko ajan parani ja turnaus on aina hyvä, että tämä voitto. Näin juuri. Kiitos Ana ja katsotaan vielä tuo finaalihomma. Kiitoksia.